Moi, mun nimi on Sini ja tällä videolla mä haluan antaa sulle 3 liikettä parantamaan sun takareisien liikkuvuutta. Miksi? Voi olla turhauttavaa, jos oot treenannut paljon liikkuvuutta ja tuntuu, että takareidet on silti aika jumissa eikä se liikkuvuus sieltä parane. Ja toiseksi myös ihan turvallisuussyistä, taikka siksi, että jos sä esimerkiksi joogatunneilla aina teet pyöreällä selällä, sä voit aiheuttaa itsellesi enemmän haittaa kuin hyötyä sillä harjoituksella, kun sä pyöristät sun alaselkää. Eli voi tulla myös iskiashermovaivoja, joista tältä mun kanavalta löytyy useampi video. Joten ihan vaan sen takia, että pääset eteenpäin sun liikkuvuustavoitteissa, etkä ole jumissa samojen liikkeiden tekemisessä ja sit parannat liikkeiden oikeita tekemistä ja sitä kautta turvallisuutta. Lähdetään ensin liikkeelle eteen taivutuksesta seisten. Tällä hetkellä se voi sulla näyttää vähän täältä, että oot täällä pyöreällä selällä. Tai sitten se voi näyttää siltä, että sulla on polvet täällä koukussa. Elikkä nyt ei todellakaan haittaa, jos polvet on koukussa, mutta sen sijaan tärkein ajatus tässä liikkeessä on miettiä, että se koko taittava liike tulee sun lantiosta. Elikkä pelvic tilt on tämä movement. Elikkä varsinaisesti nyt älä mieti, että sä venytät sun takareisia, vaan yrität miettiä, että sä niinku taivutat tätä saranaa. Ja lähdetään sieltä. Eli tuo ensin polvet kevyesti koukkuun. Ja nyt huomio todellakin täällä lantiossa, mistä lähdet kippaamaan. Ja sieltä löydät se liikkuvuuden. Ja nyt kun lähdetään liikkeelle täältä näin, että polvet on koukussa, niin sä pääset luultavasti huomattavasti alemmas, kuin mitä sä pääsisit suorilla jaloilla ilman, että sun alaselkä täältä pyöristyy. Koska nyt me ei haluta tulla niin, että alaselkä on täällä ihan pyöreänä. Se ei tietenkään aina ole huono asia, mutta jos sä jatkuvasti toistat sellaista liikettä, niin se voi aiheuttaa sulle ongelmia. Etenkin jos sulla on jo olemassa olevia iskiasvaivoja, niin joogatunnit säännöllisesti voi olla huono idea väärin tehtynä. Eli polvet koukkuun ja todellakin huomio siitä, että se on hinging from the hips, eli suomeksi taivutat lantiosta näin. Roikut täällä ja täältä, sit kun tuntuu hyvältä, voit pikkuhiljaa suoristaa sun polvia. Ehkä suoraksasti, ehkä ne jää vähän koukkuun. Tässä kohtaa, kun ei ole lämmitelty, tai jos on lämmitellyt, niin voit tietenkin tehdä. Mutta jätä ne vähän koukkuun. Et nimenomaan huomioon siinä lantion käännössä, koska se saa sun lantion asennon paljon paremmaksi ja sä pääset paljon pidemmälle siinä asennossa, kun taas et miettisit, että lantio pysyy näin jäykkänä ja lähdet sieltä venyttämään takareisiä. Eli toi on semmonen kikka, minkä aina ajattelet esimerkiksi joogatunnilla. Aina mietit huomioon, että nyt mä käännän lantiota ja se on se tärkein liike tässä eteen taivutuksessa. Okei, no tässä tulee ongelmaksi se, jos sä jatkuvasti teet tämän liikkeen polvet koukussa, niin tässähän meillä tapahtuu niin, että takareisi kiinnittyy täältä alhaalta ja ylhäältä. Ja nythän venytystä tulee enemmän tänne takareiden yläosaan, koska polvet on koukussa, joten tänne tulee enemmän venytystä. Ja me ei haluta, että meillä ei ikinä venyttää polvien kiinnitys tai takareiden alaosa, koska jos sä aina teet joogassa variaatioita, missä sun polvet on vähän koukussa, niin eihän se liikkuvuus sitten tältä alueelta kehity. Joten meidän toinen liike. Nyt tarvit 2 välinettä seuraaviin 2 liikkeeseen. Naru. Voi olla hyppynaru, tämmönen jooganauha tai mikä vaan. Ja tullaan selin makuulle ja tehdään siellä takareiden venytys. Ehkä hyvin tuttu liike, mutta nyt me pystytään nimenomaan targetoimaan sinne takareiden alempaan osaan. Eli tuu selin makuulle ja tuot ihan vaan sen jooganauhan jalkapohjan yläpuolelle. Ja nyt me pidetään polvi suorassa. Ja täältä voit suoristaa toisen jalan. Ehkä tunnet jo venytyksen. Tai ehkä voit tuoda jalkaa vähän lähemmäs vartaloa. Nyt pidetään siis polvi suorassa, mutta jos sulla on tosi yliliikkuvat nivelet, osaat varmaan arvioida sen mukaan, että mikä on semmonen hyvä liikerata sulle. Ja toki jos on tosi yliliikkuvat nivelet, niin kannattaa ihan fyssarin tai osteopaatin kanssa katsoa, että mikä olisi siihen hyvä suunnitelma. Mutta jos sulla on normaali polven liikkuvuus niin kuin mulla, niin voit pitää polven
suorassa tässä. Toki siellä voi olla semmoinen ihan pieni koukku, että et laita polvia lukkoon, mutta kuitenkin nyt tärkeintä on tuntea se venytys enemmän täällä takareiden alemmassa osassa. Hyvä. Tehdään toinen puoli. Eli etenkin tässä liikkeessä sä pystyt hyvin keskittyä, koska muissa liikkeissä, jos sä teet ne liikkeet silleen, että sun takareisissa ei ole vielä tarpeeksi liikkuvuutta, esimerkiksi toi seisten eteen taivutus, jos sä teet polvet suorassa, niin mitä silloin tulee tapahtumaan on, että sun alaselkä alkaa pyöristyä. Ja se taas voi aiheuttaa välilevyongelmia, iskiashermovaivoja ja sun muuta, joten me ei haluta opetella myöskään sitä, vaan me haetaan nyt tässä asennossa liikkuvuutta takareiden alaosalle, koska nyt meidän selkä ei lähde täältä pyöristymään. Hyvä. No sitten, jos haluat vain yhden liikkeen, etkä useampaa, teet esimerkiksi aina ennen joogaa, liikkuvuusharjoituksia, niin se on tennispallolla, hierontapallolla, muulla pallolla tehtävä. Varmaan oot tän jo kuullut, mutta todella aliarvioitu liike, nimittäin jalkapohjan rullaaminen. Koska kun sä saat avattua jalkapohjan faskioita, niin se avaa sun koko takaketjua. Ja sä voit oikeastaan testata ennen tätä rullaamista, että miltä tuntuu eteen taivutus, esimerkiksi istuen, kuinka pitkälle pääset. Ja sitten, kun oot testannut, voit rullata. Rullataan koko jalkapohja. Voit tehdä sen verran aikaa, kun kerkeet, vaikka päivittäin. Esimerkiksi aamuisin on tosi hyvä rullailla jalkapohjat. Ja voit toki keskittyä myös semmoiseen kohtaan, missä tuntuu, että on enemmän jumeja, jos tunnet siellä jalkapohjassa. Ja sitten voit testata uudestaan eteen taivutusta. Mulla ainakin tuntuu nyt heti, että löytyy enemmän liikkuvuutta, kun jalkapohja on rullattu. Eli tosta löytyy ihan tieteellistä näyttöä, että toi jalkapohjan rullaus, tai voit myös venyttää sitä täällä. Näin, jos ei löyty palloa kotoa, niin silloin tuo varpaat alle, polvet alustaan. Tunne täällä venytyksen jalkapohjassa. Ja voit lähteä tuomaan painoa taakse, niin tällä ihan yhtä hyvin voit tuoda sinne venytyksen. Ja jos haluat täältä tuoda vähän dynaamisempaa liikettä, tuo kädet alustaan. Ja näin voit rullata koko jalkapohjaa. Tää toki venyttää myös sitten akillesta ja nilkan takaosaa täällä. Jos tuot sieltä kantapäitä lattiaan tai lähemmäs lattiaa. Mutta tää on myös hyvä variaatio, jos ei sulla nyt just ole siinä palloa. Ja jos olet vaikka reissussa, niin ei teko syytä jättää harjoitusta väliin välineiden puutteiden vuoksi. Okei, siinä oli tämän päivän 3 liikettä takareiden liikkuvuuden nopeeseen parantamiseen. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!